Hyvää päivää, Indresi kuulijat. Käydään analytikko Atte Riikonen kanssa tällä videolla läpi F-Securen sijoituskohteena. Tosiaan Atelta ilmestyi tänä aamuna laaja raportti. Mä laitan linkin itse rapsaan tähän alle kiinnostuneen lukijoille. Käydään tällä videolla läpi ihan, mitä F-Secure tekee rautalangasta vääntäen ja minkälainen sijoituskohde siinä on oikein käsillä. Aloitetaan Atte siitä, mitä yhtiö tekee, niin ihan rautalangasta vääntäen. Miten kuvailisit yhtiötä? No lyhyesti yhtiö on kyberturvan ohjelmistoyhtiö, mutta myös nykyään tarjoaa myös palveluita. Eli pääosin kaikille kuluttajille tietenkin tuttu ihan tästä perinteistä puhuttu antivirusohjelmistoista, mitä lähes jokaisesta tietokoneesta löytyy, mutta tänä päivänä yli puolet liikevaihdosta tulee sieltä yrityspuolelta, että yhtiö on sanotaan viimeiset 5 vuotta muuntautunut tästä antivirustoimijasta kuluttajapuolelle keskittyneestä yhtiöstä nyt sitten yrityspuolelle, missä ne markkinat kasvaa, niin sieltä tällä hetkellä haetaan sitten kasvua. No kuluttajapuoli on varmaan monelle just tuttu, että saattaa löytyä omasta tietokoneesta se F-Securen torjuntaohjelmisto, mutta voiko sä mainita jonkun esimerkin tuotteesta siellä yrityspuolella? Joo, no yrityspuolellakin vielä siitä liikevaihdosta aika merkittävä osa tulee näistä, puhutaan päätelaitteiden suojaustuotteista, eli just niitä, mitä kuluttajillekin myöhemmin, virustorjuntaohjelmistoja. Mutta sitten tavallaan siellä markkinalla on nyt just se noin 5 vuotta on pikkuhiljaa noussut se muutos siihen, että se ei enää riitä, että sulla on pelkästään, että se torjut ne virukset, vaan tänä päivänä, kun teknologia on kehittynyt, niin myös ne kaikki hyökkäykset on kehittynyt, mitä yrityksiä vastaan tehdään, niin tavallaan sun pitää myös havaita ne siitä suojauksesta läpi päässeet tietomurrot, ja siihen on sitten näitä havainnointi- ja reagointituotteita, mihin F-Securekin on nyt viime vuodet voimakkaasti panostanut. Minkälainen tämä yhtiön strategiaan sijoittajavinkkelistä katsoen? No strategiana on ollut nyt just se 5 vuotta, että panostetaan tänne yrityspuolelle. Siellä on kasvettu sekä orgaanisesti että epäorgaanisesti. Iso yrityskauppa oli silloin 2018 tämä MWR-kauppa, missä vahvistettiin erityisesti sitä konsultointipuolta. Että se nykyään sitä konsultointiakin on jo ihan merkittävä osa, että yli 300 konsulttiakin on töissä. Että siellä on se palvelubisnes niin yhtenä yksikkönä, ja sitten nämä strategia panostaa näihin havainnointi- ja reagointituotteisiin erityisesti. Et siellä on puhutaan MDR-tuotteista, että siinä on mukana sekä se itse teknologia, mutta sitten myös se palvelukomponentti, että siellä käytännössä F-Securen valvomukeskuksessa, sitten kun nämä kaikki sensorit on yrityksen sinne tietoverkkoon kytketty, niin sitten sitä valvotaan 24/7, jos siellä jotakin tapahtuu, ja sitten pystytään mahdollisiin tietoturvahälytyksiin sitten reagoimaan sen mukaan. Ja sitten sen lisäksi näitä havainnointituotteita niin kuin puhtana tuotteena, puhutaan sitten EDR:stä, ja sitä sitten niin kuin pyritään varsinkin tähän, kun on näitä F-Securessa laaja asennuskanta näitä päätelaitteiden suojaustuotteita, niin niiden päälle niin sitten voidaan lisämyydä tämä havainnointituote siihen päälle, sit, että siinä on tuleville vuosille myös kasvupotentiaalia. Sitten jos katsotaan vielä se kuluttajapuolella, niin siellä se markkinan kasvunäkymä on tosi vakaa, että se on hitaasti kasvava markkina, mutta sielläkin on sitten tuleville vuosille on kasvuaihio, että F-Securekin siellä vaikka isoimmat panostukset tehdään tänne yrityspuolelle, niin myös kuluttajapuolelle totta kai edelleen panostetaan tuotekehitykseen. Siellä esimerkiksi tämä nyt niin kodeissa nämä kaikki IoT-laitteet, kaikki kytketään nettiin, niin sitten miten niitä suojataan, niin siihen on tämä Sense-tuote. Ja sen lisäksi nyt on totta kai nousee koko ajan esiin, kun tapahtuu esimerkiksi tai identiteettivarkauksia netissä, ja jos tapahtuu tietomurto, että käyttäjätietoja häviää eri sosiaalisen median palveluista, niin tähän on sitten tämmöinen oma ID Protection-tuote nyt tehty. Että niissä on tämmöistä 2 kasvuaihiota sinne kuluttajapuolellekin. Että vielä hyvin pieniä, mutta voi olla, että sitten tulevina vuosina, kun nämä trendit vahvistuu, niin sieltä sitten saadaan myös kasvua. Mutta pääosa kasvu, tai niinku perusideana on se, että se kuluttajapuoli rahoittaisi tavallaan kasvupanostukset tuonne yrityspuolelle, vaikka se kuluttajapuoli nyt itsekin kasvaa jonkin. Joo, se on niinku profiililtaan se kuluttajapuoli on, että se on vakaa kasvu ja hyvä kannattavuus, ja sitä kassavirtaa sieltä on investoitu viime vuodet yrityspuolelle, missä sitten vielä kokonaisuutena se on painuu vielä tappion puolelle, että siellä on nämä uudet tuotealut, mihin on investoitu merkittävästi, ja skaala ei ole vielä riittävä siihen, että se sieltä olisi kannattavaa, mutta nyt just olettaen tässä korona ylikatsottuna, että sielläkin nyt alkaa ne palikat olla siinä asennossa, että kun se kasvu tulee, niin sen pitäisi myös oikeasti heijastua siihen kannattavuuteen tulevina vuosina. Minkälainen tämä markkina on, missä F-Secure operoi? Se on varmaan aika laaja ja monikäsitteinen, mutta silleen yksinkertaista.
Joo, no siis kyberturvamarkkinahan on kokonaisuudessa, puhutaan noin 120 miljardin markkina globaalisti, ja sieltä sitten, jos haarukoidaan F-Securen sitä kokonaismarkkinapotentiaalia, niin se on noin yhtiö omia arvioita mukaan noin 30 miljardia, että siitäkin merkittävä osa on siitä konsultoinnista, että se on noin 20, ja sitten se noin 10 miljardia on sitten näille muille tuotealueille käytännössä, siitäkin iso osa on sitä päätelaitteiden suojausta, että sitten esimerkiksi nämä uudet tuotteet, nämä havainnointi- ja reagointituotteet, niin niissä se markkina on vielä aika alkutekijässä muovaantumassa, siellä kasvetaan nopeasti, siellä ne arviot vielä vaihtelee sitä markkinan koosta, mutta sitten nämä muut vakiintuneimmat tuotealueet, niin siellä puhutaan kuitenkin F-Securellekin miljardiluokan markkinasta, mutta sitten se kokonaiskasvu on hidasta, ja niissä kaikilla alueilla se kilpailu on aika kova, että kova kasvu on houkutellut, sanotaan viimeiset 10 vuotta, niin ihan merkittävät määrät investointeja tuonne sektorille. No kun tuo kuuma sektori tosiaan, mutta sinne on niin moni tullut sille tontille, niin mitä keinoja sulla on analyytikkona, tai miten sijoittaja voi arvioida F-Securen kilpailuetuja siellä? Kun no, tuotteet on satoja, niin et sä varmaan pysty kaikkea testaamaan tietenkin. No ei tietenkään, ei pysty. Ulkopuolisena ei pysty kaikkea testaamaan, ja sitten totta kai se vaatii myös hyvin spesifiä teknistä osaamista, että sä pystyt oikein syvällisesti sanomaan, että mikä tuote on paras. Sitä ei varmasti pysty aina jokainen teknologiajohtaja, joka tekee näitä hankintapäätöksiä, ei pysty sanomaan, jos sulla tulee esimerkkiä näitä havainnointi- ja reagointituotteita, MDR-tuotteita, niitäkin tarjoajia tänä päivänä puhutaan jo lähes 100, jotka ainakin sanoo jollain tasolla jonkunlaista tuotetta tarjoavan siihen, niin sitten miten sä sanot, jos kaveri tulee sanoa, että tämä meidän on parempi kuin tämä toinen, niin sitä on lopulta aika vaikea sit yksittäisen henkilön sanoa, että kumpi sitten lopulta onko, niissä voi olla niin monenlaisia nyansseja sitten rakennettu sisään. Että totta kai no esimerkiksi F-Securella on erilaisia tietoturvatestejä, mitä tehdään, niin siellä nuo tuotteet on F-Securella, niin siellä virustorjuntapuolella pärjännyt hyvin, jossa havainnoja näitä, mutta sitten myös nämä uudet tuotteet on näissä testeissä pärjännyt, että se kertoo jotain siitä kilpailukyvystä. Ja sen lisäksi totta kai F-Secure on pystynyt viime vuosina uusilla tuotteilla myös isompia miljoonaluokan diilejä tekemään, aika, niin kuin just vaikka esimerkiksi pankkisektorille, niin kertoisi jotain, että ei semmoisia ihan hepposin perustein tehdä, että kyllä siellä se käsitykseni mukaan se teknologia on hyvin kilpailukykyistä, ja se varsinkin sen MWR-yrityskaupan myötä siihen saatiin yksi uusi palikka siihen MDR-tuotteeseen, ja se vahvisti sitä palettia, ja tuotteen pitäisi olla ihan todella kilpailukykyinen tällä hetkellä. Mikä on sun näkemys, kun viime vuosina esim. Tuloskausivideoita, jos joku on seurannut aktiivisesti, niin mä oon usein tehnyt ne, tai tietysti aina sua haasteltu, usein mä oon ollut siinä kuvaajana, ja melkein aina mä oon kysynyt, että mikä kasvuyhtiö tämä on, kun tuo kasvu on niin hidasta, niin mitkä on ollut sun mielestä pääsyitä, että F-Securessa ei ole ehkä nähty sitä kasvua, mitä siltä on moni odottanut, kuitenkin se profiloituu kasvuyhtiöksi niin paljon. Joo, no siis, jos katsotaan nyt, sanotaan 2015 vai 2019, niin jos katsoo sitä yrityspuolen kasvua, niin onhan se ollut noin reilu 20% vuodessa. Mutta siinä on totta kai se epäorgaanisen kasvuosuus on merkittävä, karkeasti sanottu noin puolet on tullut yrityskaupoilla. Et se orgaaninen kasvu on ollut nyt viime vuosina pettymys, varsinkin niin aiempiin odotuksiin nähden. Että, no yksi tekijä siellä mun mielestä on just se, että kilpailu on tosi kovaa, niin se kasvu saavuttaminen vaatii aika merkittäviä panostuksia. Monet kilpailijat, jos katsoo nyt lukuja, niin siellä monet on painanut rajusti tappiollisilla numeroilla hakenut sitä kasvua sitten sen kannattavuuden kustannuksella. Että F-Secure on siinä ehkä ollut vähän varovainen, että se on halunnut kuitenkin pitää sen kannattavuuden positiivisena, mutta etenkin sekään ei ole hyvällä tasolla ollut viime vuosina. Että se on yksi tekijä. Sitten tosiaan noissa uusissa havainnointi- ja reagointituotteissa, niin totta kai se on vaatinut sen myyntikanavan kehittämistä, että siellä mennään pikkusen, aiemmin F-Secure on aika paljon profiloitunut, että niitä päätelaitteiden suojausta myy pienille ja keskisuurille yrityksille. Sitten tässä näissä havainnointituotteissa mennään pikkusen siihen keskisuuriin ja suuriin yrityksiin, niin se myyntikanavien rakentaminen just niin kuin kumppanien kautta ja suoramyynnin kautta niin on vienyt aikaa, että se on ehkä vienyt pikkusen pidempään, ja se on sitten jarruttanut sitä orgaanista kasvua myös. Et nyt ainakin yhtiön mukaan ne myyntikanavat alkaa olla nyt kohillaan, ja sitten sen pitäisi alkaa näkyä nyt sitten kiihtyvänä kasvuna jatkossa. Et nyt tietenkin koronatilanne tätä lyhyellä välillä lyö kapuloita rattaisiin myös näiden tuotteiden niin kuin uusmyynnin osalta, koska jos myydään tämmöisiä isoja sopimuksia ja aika kompleksi teknologia, niin myyntisyklit on pitkiä, ja sitten yleensä haluttaisiin päästä kasvokkain tapaamaan, niin
nämä etätapaamiset totta kai yleistyy, mutta se on jarruttanut nyt lyhyellä aikavälillä. Että nyt jos ja kun koronatilanne hellittää, niin myös pitäisi sitä myynnin sieltä lähteä piristyyn näiden tuotteiden osalta. Sitten jos sitä konsultointia nyt katsotaan lyhyellä aikavälillä, niin sehän on ottanut tänä vuonna totta kai, että on koronan takia nyt sitten hittiä, että kun ei päästä tekemään niitä kaikkia projekteja paikan päälle. Ja sen lisäksi sitten joitakin hankkeita on myös sitten lykätty tai peruttu tämän koronan takia, että koska vaikka ne tavallaan kaikki kyberprojektit on niin yritykselle tarpeellisia, mutta niissä on just se, että niitä voidaan välillä lykätä. Mutta sitten pidemmässä juoksussa, niin kyllähän jos katsotaan markkinaa, niin lähes kaikki yritykset on kaikki jatkaneet, niin kuin, tai niin IT-palveluyhteistyö yleisesti nähdään se, että näitä digitalisaatioprojekteja on jatkettu, niin se ehkä tulee sitten jälkijunassa, että se kyberturva pitää hoitaa kans kuntoon, niin se varmasti näkyy sitten niiden palvelujen kysyntänä sitten taas vähän viiveellä myöhemmin. Että sielläkin se pidemmän aikavälin näkymä on edelleen tosi hyvä, mutta korona vähän jarruttaa lyhyellä aikavälillä. Onko tämä, jos miettii tätä vuosien transformaatio, mikä yhtiöllä on ollut, niin ollaanko me nyt jo, näkyykö se valo tunnelin päässä niin sanotusti? Joo, kyllä nyt niin se rupeaa olemaan se paletti kasassa, että nyt vielä tarvitaan ne näytöt siitä, että se orgaaninen kasvu lähtee kiihtymään. Nyt se on, siihen on hyvät eväät siellä yrityspuolella ja sekä myös kuluttajapuolella on ihan, että siihen vakaaseen sanotaan muutaman prosentin kasvu on ihan hyvät edellytykset, mutta nyt vielä pikkusen ainakin itse vielä varovaisesti tässä näin korona-epävarmuudessa vielä katselen tätä tilannetta, että millä kulmakertoimella se kasvu nyt sitten tulevina vuosina lähtee etenee. Sitten ihan viimeisenä yksi oleellisimpia kysymyksiä kylläkin, niin minkälaisia ajatuksia sulla on osakkeen arvostuksesta ja miten sun mielestä sijoittajan pitäisi katsoa yhtiön arvostusta? Että mitä saisin itse hahmota sitä? Joo, no siis jos tässä varmaan videossakin on tullut esille se, että tässä F-Securessa on aika monta palikkaa, että on kuluttajabisnestä, yritysbisnestä, yritysbisneksessä on erilaisia tuotealueita, jotka on eri vaiheissa, että sielläkin on sitä kypsää ja sitten niin tätä voimakkaassa kasvussa olevaa ja osa tekee hyvää kannattavaa, osa huonompaa. Ja näiden niin hahmottu, että miten näitä pitäisi arvottaa, niin se on hieman haasteellista. Että jos katsotaan sitä arvostusta ihan puhtaasti kokonaisuutena, niin tällä hetkellä vielä ne panostukset sinne yrityspuolelle painaa F-Securen kannattavuutta sen verran, että jos katsoo puhtaasti vaikka tuloskertoimia, PE-lukuja, EV-EBITiä, niin ne on aika korkeita, että yli 30 pyörii lähivuosille, vaikka siinä on nyt ihan voimakas tulosparannus, varsinkin tälle ja ensi vuodelle nyt leivottu niihin ennusteisiin sisään, niin niistä ei saa hirveästi se arvostustukea. Sitten jos katsotaan taas liikevaihtokertoimia, niin siellä tällä hetkellä osaketta hinnoitellaan pikkusen yli 2 kertaa liikevaihto kokonaisuudessa. Ja sitten jos sitä peilaa esimerkiksi niin globaalisti kyberturvayhtiöiden arvostuksiin, niin siellä puhutaan 6-7 kertaa liikevaihtoa on ne mediaanitasolla ne arvostukset. Siihen nähden se on, näyttää hyvinkin edulliselta. Mutta mun mielestä sitten jos katsoo sitä just sitä kokonaisuutta, että miten se kokonaisuus tällä hetkellä kasvaa ja mikä se kannattavuus on, ja sitä kasvu- ja kannattavuuden yhdistelmä, jos peilaa sitten näihin vaikka verrokkeihin, jotka on osa kasvaa todella nopeasti, osa tekee todella hyvää kannattavuutta jo. Niin sitten siinä sen ehkä huomaa osittain, että ollaan yrittänyt raportissakin vähän näitä lukuja avata, että siinä se tavallaan osittain näyttää ihan perustellulta, että se F-Securen liikevaihtokerroin on tällä hetkellä selvästi sektorin tasojen alapuolella. Se on tuolta osin vähän ristiriitainen se arvostuskuva. Sitten ollaan myös, katsotaan sitä arvostusta tämmöisen osiesumman kautta, yritetty pilkkoa se kuluttajabisnes ja yritysbisnes erilliseksi ja katsottu vielä se yrityspuolella ne eri tuotealueet. Niin sielläkin siitä voi palastella sitä, ollaan sekin raportissa tehty niin, että tavallaan se, jos se kasvu saadaan kiihtymään siellä uusilla tuotealueilla ja oletetaan, että niille sit sen kovan kasvun myötä hyväksytään vähän korkeammat kertoimukselle muulle vakaammalle bisnekselle, niin siellä on arvonluontipotentiaalia kyllä pidemmässä juoksussa, mutta lyhyellä tähtäimellä alkaa mun mielestä ainakin se osake näyttää aika oikein hinnoiteltu, että se on aika neutraalisen osien summan valossa. Kiitos Atte näistä kommenteista. Käykää lukea tietysti vielä itse raportti, siellä on nämä jutut paljon syvemmin vielä kerrottuna. Ja seuraa yhtiö, jos kiinnostaa yhtiön tiedotteet, ja sitä aina tietysti tulee myös notifikaatiot vaikka Aten kommenteista. Kaikille tässä vaiheessa oikein kivaa syksyn jatkoa, lukeko analyysiä, tehkää hyviä osakepoimintoja. Kiitos.